Ciao, meikäläinen ja tervetuloa uuden Skyward-videon pariin. Pelataan kaksi matsia tänään ja joo, pelataan siis Hypixelissä. Jos haluatte, että mä kuvaisin esim. Fortunin kanssa video, niin kirjoittakaa kommentteihin tälleen. Mä pääsisin itse vähän helpommalla, ei menisi niin paljon aikaa kuvata tähän ja menisi niin paljon motivaatiota kuvata, koska niinku... mä en haittaa, että understand fucking gamers and fucking solo game that you fucking understand that this fucking solo game and you're fucking pussy if you don't, then you should probably get a fucking life and get a fucking friend. Get a fucking friend. What? Get a fucking friend. Hey, fucking Sims color. Well, XD in the loop. Hetkinen, onko taas mitä? Loppe. Anyway, kuvataan kaksi peliä tällä kertaa, koska en jatka enempää, ei oo neti yhtään. Ja toi jatka flyhackkää tuolla. Eikö se kuitenkin voi edes vaan jalotaa siihen. Oh shit, sieltä tulee joku. Siellä äkkiä kaple. Mennä tänne ylös äkkiä. Fire aspekti molemmissa oli, joo, okei. Okay. Mennä äkkiä tähän. Ja millään mahdollisuudella meillähän ei ole mitään arveja, eikö bobia tai mitään vastaavaa, niin... Joo, lol, rip. Okay. Please, stop. Get some help. Lea se. Okei, mulla on onneksi tää Strena vielä. Sillä on baseballi. Strenalla voittoa suoraan. GG. Sure. Kiitos kun katsoitte tän ensimmäisen matsin, nähdään toisen matsin parissa. Moro. Ciao, meikäläinen Etsi ja tervetuloa videoon, jota kuvataan 17.45. Mä arvelen, kello on sitä heittänyt, mutta ei tietenkään. Joten tosi hyvä muuta. Käytännössä taas, ja ei. Mulla huomenna tolle helppo päivä koulussa, mulla on kuuluvan 4. Käytännössä on teille huomenna, että heijää se huomenna on lauta, mikä pats. Mutta mä kuvataan tuo torstaina tän. Mind blown shit. Jaha. Toi oli heittämässä poisonia. Mä hyppäsin eteen niin, että se osui siihenkin. Koska se olisi joka tapauksessa osunut muhun. Ja sanoo milloin mä olisin mennyt, niin se olisi osunut muhun. Mutta nyt se osunut siihen, joka on tosi hyvä mulle. Koska se otti sillä aika paljon HP, että olisi niinku muuta. Poison. Poison on kova juttu. Sen kanssa ei kannata vidduilla. Muistakaa, älkää vidduilko velhokalalle. Velhokala on äijä. Koska älkää vidduilko velhokalalle. Koska velhokala. MP mun tausta äänet. I fucking love them. I just could not love them more. I just could not hate them more. Mäkin oon vetänyt fire resistan. Ouch! Mennä sitä tänne midiä takas. Voi vitsi, mä oon heti mun speed loppu. Easy, easy dude. Toi oli aika douchey, kun mä menin kliimassa. Mä sen verran kauan yritin kuvata, että ei jaksa enää olla niin reilu. Oh god, ei jaksa. Jos pitäis treena. Jos se tulee. Otetaan. Itsepä. Joo. Aataan tällänen, et se bowspammeä sitten juokseista. Bowspammeä varmaan lisää vielä tästä. Ei mä oon fairestaan se ollut liikenteessä. Että lähetäänkö siitä. Mä en kuole sulle.
Joo, mä voisin tässä vetää tällaisen kivan ominaisen, joka sitten auttaa minua selviämään. Koska oli pois. Pois nyt ei ole tullut ennen. Lol. Report. Reportatkaa noin, mä tein sit sen, katon niitä sen verran kauan, että jos pystyis katsoa niin niitäkin. Joo, mut reportatkaa noin, mä en osaa, mä high pixels ainakaan. Reportta. Ja toi häkkäivä. Toi toinen. Sieltä knoppakki. Toi stiilihäkkä. Martin. Jotain. Ei mulla arvoja. Voisin itse asiassa vain jättää sen tonne, koska mä en halua uhrata henkeäni tuollaisten tiimaavien nobojen puolesta. Ei puolesta kuin takia. Ei kuin jotain vastaavaa silti. Näähän ei ole. Nää on dispenserilta, joo. Eikä hoppereita. Onks se sama asia? En sit tiennyt, että erä vaikka. Ei kyllä se ottaa HB, mut silti tää saa bännit, koska tää tiimas. Joo. Toi oli mun reitti, jos kannattaa tehdä sitä tyystä. Anyway. Täällä ei chestejä. Oh, on tuolta. Nice. Mennään sinne. Mä oon tuosta vielä. Olikohan tossa mitä fire-stack? Oli. Otetaan se. Mä oon vaan chunkan nyt kappale ihan vittuilakseen tullut. Näyttää, että mulla niitä muuten riittää. Että ei tämmösen nyt alkaa minne päälle piirtele. Mitä laittan tuolla? Mä oon tuon pompista. Mä oon missä jopa. Ei jumalauta, se on kälyhää. Siis. GG, kiitos kun katsoit tämän videon. Jos tykkäsitte, jättäkää tosiaan tykkäys. Ja tää oli oikeastaan aika helppo peli. Mutta ei mulla oikeastaan muuta. Jättäkää tykkäys ja joo, se on seuraava videosta. Ciao.